No niin, nyt ollaan ratakierros käyty. Nyt ollaan tää radan korkeimmassa kohtaa. Niin Takalenkin mäen päällä. Rata on oikeasti aika makea. Korkeusero on... Vähän tässä on just takana me näkyy tosiaan ahvenistotyyppinen niin mäki ylös alas. Tiukka käännös. Ja sitten taampana kuvassa näkyy taas radan toinen päkä, mikä käy myös korkealla. Se on 2 kertaa tavoa, käydään vähän laaksossa. Tekee ihan oikeasti makea fiilis. Oikein vatsanpohjasta tuntuu, käydään ylhäällä alhaalla. Semmoinen siinä mielessä, ihan näitä uudet nykyradalta ei mistään löyty, kun ei tehdä enää tavallaan tällaisia korkeuseroja. Ja tällaista vanha Ahvenista Nürburgringin henkeä todellakin makea fiilis. Tuo asfaltti ja osaspaikkaa vanhaa, tosi pitää ihan hyvin. Aika karkeita. Ja sitten osa mutkista on ihan uutta asfalttia. Niin tuo ihan kaukana, mitä kuvassa näkyy. Aika mielenkiintoinen varmaan tulee. Suosittelen. Siellä on niinku 6.9.2014 Netan viimeinen osakilpailu Fastlabin järjestämänä. Katsotaan kuka on Pohjoismaiden time attack-mestari, tai no Pohjois-Euroopan time attack-mestari. Siitä tittelistä taistellaan täällä.